Tervetuloa AM6 Groupin ensimmäiseen videoon. Ei vaan, tää ei oo meidän eka video. Tää on meidän videoviikon ensimmäinen video. Kyllä. Tänään on lauantai. Koulut päätty. Mä oon kuitenkin jo lähtenyt reissuun. Mä oon täällä, missä tää toinen meidän kanavan jäsenistä asuu. Ja mä päätin, että koska meidän nyt on helppo tehdä videoita, niin me tehdään sillä tavalla, että tällä viikolla tulee joka päivä video. Tai ei siis tällä viikolla, vaan seuraavan viikon ajan. Eli seuraavaan lauantaihin asti tälle kanavalle tupsahtaa ainakin yksi video. Sen lupauksen mä aion pitää, koska se on tällä hetkellä suhteellisen helppo lupaus pitää. Tosiaan, kesäkuun 3. päivä. Tänään on päättynyt koulut ja porukat on valmistunut ammattiin ja ylioppilaiksi. Ja itse tosiaan valmistuin yläasteelta, että nyt on yläaste mun osalta käyty. Kun en enää vittinyt ruveta väistelemään. En tiedä teistä kuinka moni teistä katsojista tunnistaa paikkakunnan, mutta ollaan melko lähellä Tamperetta, koska Tampereelle on 41 kilsaa. Joo. Katsotaan mitä vielä tänään tulee kuvailtua. Tää nyt on tämmönen lempeä aloitus tähän meidän videoviikolle, että sillä viisiin. No niin, siinä on sit ensimmäinen päivä Puulukassa. Käytiin Petamiehen kanssa vähän ajelee. Ja tää nyt oli vähän tämmönen vajaa video, kun mäkin tänne vasta 5-6 aikaan saavuin, niin me ei ihan kauheesti ehditty kuvailemaan ja muuta, että nyt mä lähden sitten editoimaan ja käyn saunassa ja tälleen. Ei kai siinä. Me oikeastaan niinkun me nähdään ensi videossa. Itse asiassa me nähdään huomenna. Oikein mukavaa illanjatkoa teille ja huomiseen. Bär.